Terve hyvät rahvas. Tänä pieni minä teille näytän, kun laitetaan tossuja taikka tossupiet taikka töppöset. Ken kuin sanoo, tässä ollaan tämmöiset omasta villasta laitettu. No vielä vähän on sitä kaapaavilloa, kun on sanonut, että kaljamat oltaisiin. Tämmöiset tossut, pikkutossut. No minä näytän, kun laitetaan, nämä ollaan lapsilla. Nyt minä näytän, kun laitetaan ihan tavalliset suuret tossut. Meillä pitää malli laitettu muovista tämmöinen. Jotta olisi helpompi meillä laittaa näitä tossuja, meillä on tämmöinen, kun mä sanon, kaloskummin. Että tätä myöten myös itse laitan sen tossun meidän. No siitä, jotta meillä laittaa se tossu, niin meillä pitää olla muilua. Tässä tämmöinen muilu. Sitten pitää olla lämmintä vettä. No sitten nämä vehkeet, siitä ne lopussa meillä tarvitsee. No niin, tietysti meillä pitää olla villoa. Villat on meillä kartattu. Laitetaan kenkuillaan, minä laitan näin. Villat on kartattu. No nyt aloitamme tämä mukavan työn. Otamme nämä lapovehet. Yhden lapovehen otamme panemme. Tämä meillä kun on malli näin. Yhteen suuntaan panemme näin. Ja sitten noin vierekkäin asetaan. Jos tämä on liikaa pitkä lapoveh, niin tästä otamme noin panemme. Tästä revitään. Saksi tässä ei pidä olla, ihan käsillä kai laitamme. 2-3 senttiä. Tänne laajalle menemme 2-3 senttiä. Noin laitat tänne päin. Noin tulee. Tänne asetaan. Tänne ei tule yhtä. Tällä puolella. Mm-hmm. Tällä puolella ei tule. Lapovehet hoikkaset. Ja se on tietysti vähän paksummat on hyvät. Näin. Tämä tästä pois vähän. Ja tänne. Ja sitten samalla keinoin panemme toiselle. Laitamme yhtäkkiä yhden tai toisen, jotta sitten tullaan yhdenmoiset. Nyt tossut. Kun sä laitoin ensimmäisen kerran, yhtenä päivänä laitoin yhden, toisen päivän toisen, sitten tuli erimoiset. Erimoiset tuli. Ja tietysti sehän päivän, kun on toinen tai toisen moin tossa tullut. Laitetaan yhtäkkiä molemmat. Nyt nämä kun asetimme näin. Nyt otamme tuossa lapovehen, panemme poikkitilaan noin. Nyt tänne tulee 2-3 senttiä, tällä puolella ei tule yhtä. Nyt näin asetaan tuossa. Näin. Tänne noin. Sitten katsomme, jos missä näkyy, että ei ole villoa, niin sittenhän tuosta vielä noin panemme. Sitä se kaikki sinne menee hämmentäytyy. Noin. Mallo on kiinni. Oot. Nyt ei näy mitään missään. Mutta nyt samalla keinoin panemme. Kas kun tässä tuota näkyy. Panemme ensin tuo peitämkin. Nyt panemme tällä samalla keinoin ihan kahden. Näin. Sitten näkyy luvut. Näin tulee. Nyt otamme lämmintä vettä. Sinne panemme muilua. Ja sitten tämä kaiken kassan. Ja siitä meillä alkaa pitkä homma. Niin, tässä meillä on kuuma vettä. Jos ei kuuma, se on suviini vettä.
tuli. No sitten näillä laitan. Tässä on vielä muilua. Sitten tätä näin panemme tänne. Kassaamme tämä muilla on oikein hyvin. Aha. Villat kastoo muilla alla. Villat kastoit ja vesi oli lämmin. Mhm. Näin tänne. Tässä näin. No. Tuli tästä. No nyt on saatu tämä muovi. Mutta tässä missä on nämä, mitä mulla puhrykset. Tämän panemme näin. Mut näillä. Sitten pitää näin levittyä tämä näin. Näillä näin. Ensin pitää ylennillä hillakkaisen varovaisesti laittua. Ei kiirehtyä tässä työssä. Näin. Tääkin samalla on tässä. Ensin pitää hillakkaita, sit voit lujempaa. Ensin pitää levittää tänne. Tuli tässä. Levitään muilaat villojen pielle. Vähän villoja panin. Hoikkaja liikuu. Niin on 2 riviä. 2. Yksi on näin, toinen näin. Tääkin näillä pitää tehdä siellä mennä toisen yhteen. Tietysti tehdään muilla, voit kastua siitä paremmin näin luitais tässä. No. Tuliko siltä? No vot. Siellä on tämmöinen asetus nyt. No. Pohja. Pohja, tämmöinen siemestä tullut. Tuossa on pohja. Jos ei mitään vielä näin vielä. Muilla kastrokia. Hänellä. Sitten pitää tämä tästä ottaa jotta villata tämä kiinni näin. Näin ottaa. Näin. Näillä. Lop. Näin. Toisin puoliin kääntää. Toisen puoliin, no. Tämä samalla keinoin. Näin. Vähän villata niin. Näin. Nyt pitää kieltä muilla kastua. Muilla kieltä. Sitten nämä laijat tänne pitää näin asettua kai. Laijat käännäämä. Kieltyy tänne vähän silmiin. Niin kuin pikku lapsi tänne kieriä näillä. Sitten heti näillä muilla asettua. Näin. Tässä ei tullut. Hierit poikkesi siitä. Asi liikkuu tämä. Ei tämä on sieme. Muovi. Ja. Tämä nyt pitää suoraksi näin asettua, että olisi. Ihan siihen Täältä. laittuu mukaan sitten. Tässä kierretty tuohon. Mistä? Näillä. Kun pitää sitten niin jasata tänne. Näin tulee. Nyt tässä samalla keinoin. No. Kapureita.
No, katso tulohan tässä mitään on. No, nyt otamme villua. Tuossa samalla keinoin asetaan yhden rivin näin panemma. Poikki. Poikki. Jälkeen. Näin, poikki, sillä on näin. Tästä akkurat näin sieltä millä nollutusta ei ole tuttu tuhko. Näin. Mm-hmm. Tämä pitää kiinni, jotta olisi kaikki tässä. Tän. Näin. Umpeen mennään. Umpeen mennään. Nyt samalla keinoin tämä riivi. Tän. Nyt tuossa kassaamata vesi pitää tulla aina lämmin, jotta ei kuuma. Lämmin semmoinen suviin vesi. Ja se tullut mennä, että rupeaa tossa laittamaan. Siellä on villat asetettu näin yksi rivi ja näin toinen rivi. Yhdestä puolesta tai toisesta. Tämä tuossa tai tämä. Nyt otamme villat ja laitamme kaikki samalla keinoin. Ja näin me on laittanut vielä yhden kerran. Sitten vielä toinen. Sitten vielä 2 kertaa laitamme näin. 2 kertaa. Se tulee puolella 2 riviä. Jos lukien näin ja näin 2 riviä, silloin tulee 6 riviä yhdeltä puolelta. 6 riviä toista.
meillä tuli yhdestä puolesta 6, toisesta puolesta 6. Tämä nyt on viimeinen. No siksi kun on tämä viimeinen, niin nyt pitää juttu viimeinen omasta villasta. Päällimmäinen pitää noin kaupan villa panna, että kauniimpi tulisi. Se on tämmöinen. Yhdestä puolesta on näin. Näin. Tämmöiset. Mhm.